Tämän videon aiheena on tämmönen pikku mökin rakennus, eli tehdään tämmönen pieni lisätila tähän meidän pihaan. Tervetuloa mukaan. Kaivellaan kanto ylös tosta ensin ja sen jälkeen aletaan suunnittelemaan mihin kohtaan mökki tulee. Siellä maanrakennustyöt jatkuu. Kanto saatiin ylös, siinä alkaa pikkuhiljaa olla uuden mökin alue kaiveltu. Noi levitellään tonne sitten myöhemmin. Tehdään tuohon suoritinkankaan päälle pieni murskepeti, mikä lätkätään siihen ja sen jälkeen siihen tulee finfoamit väliin ja sitten tehdään se viimeinen kerros, mihin tulee harkut. Nyt siellä on finfoamit alla, vedetään tohon tommonen murskepatja ja vähän liipataan ja sitten lätkätään se siihen ja katsotaan tarviiko täyttää lisää. Täällä on lätkätty aluetta ja täytelty ja nyt aletaan laittaa noita perustusharkkoja tai noita noppia tohon paikalle ja ihmettelemään eteenpäin. Pikkusen jäi vaiheita tuossa välissä kuvaamatta, mutta perustukset on tehty ja muutama varvi hirsiä laiteltu jo paikalle. Pikkasen tämmönen kierropuu on hankalaa. Täällä tulee tommosia rakoja, koska tää osa seinähirsistä on niin kieroja. Tää menee kyllä ihan kivasti kiinni, mutta mä vedän siihen muutaman varvin vielä ja sit mä alan vasta ihmettelee noita, että mä saan noin kaikki hirret hyvin paikalle. Mä jatkan hirsien kanniskelua ja paikalleen naputtelua. Sellaiseen vaiheeseen, että tää tuli eilen, alkoi pimeys tulemaan, niin piti lopetella. Ja väsy myöskin. Vähän tää on tämmöstä hidasta kuin yksin touhuu, mutta kyllä kai se siitä pikkuhiljaa. Tänään jatkuu laudan kantaminen ja paikalleen nakuttelu. Katsomme taas hetken päästä mikä on tilanne. Se olisi niinku aika pitkällä jo. Enää noi kattoparrut pitää laittaa ja harjakorkeus on periaatteessa saavutettu. Kurkihirsi niin sanottu laitetaan paikalleen. Niin päästään lätkiä kattoa kohta. Mutta ensin mä aion syödä. Hommat tällä mallilla. Kattoa on yrittänyt kovasti naputella, aloittaa naputtelee, mutta koko ajan meinaa alkaa satamaan. Voi olla, että jatketaan huomenna sitten. Kuvailut jäi vähän vähiin tossa yksin touhutessa, mutta nyt se alkaisi olla niinku harjakorkeudesta. Siitä ei oikeastaan puutu enää kuin kattohuovat, mutta täällä on tää sade kiusannut koko viikon, niin en päässyt niitä napsuttelemaan, niin laitettiin pressut siihen nyt suojaksi, että se pysyy kuivana. Siellä on lattiat ja listasysteemit. Täällä meidän pojat jo nukkukin patjalla yhden yön. Eiku 2 yötä testiksi.
koko mökki on käsitelty päältä ja sisältä semmosilla puusuoja-aineilla, että se nyt pärjää siinä. Että nyt siihen ei pitäisi veden imeytyä eikä hometta tulla eikä sinänsä. Niin. Mut kyllä noi kattohuovat on pakko saada laitettua ennen talvea joka tapauksessa. Täytyy ottaa tässä semmonen hyvä poutainen ajanjakso ja tulla ne naputtelee paikalle. Semmonen yksin kun tätä rakenteli, niin ensimmäisen hirsikerran oli kaveri mun kanssa ihan lätkimässä, saatiin se ristimittaa ja lopun mä oon tehnyt oikeastaan täysin yksin. Siinä meni sunnuntai-iltana laitettiin ensimmäinen hirsikerta ja tiistaina joskus 4 aikaan se oli katto valmis ja toisella puolella lattia valmis ja ovet ja ikkunat kiinni tai paikallaan. Itse asiassa toinen puolen ovi ei ollut vielä paikallaan, sen mä laitoin eilen ja tein toisen lattia, mutta sanotaan, että semmonen 4 päivää yksin tehden toi olisi niinku itse kasaaminen ja pohjat sitten siihen päälle. Mökkiprojekti on edennyt jonkun verran tässä viime kuvailun jälkeen. Eli siellä on nyt katossa aluskermi paikallaan. Mökki on saanut ensimmäisen päävärin, ensimmäisen kerroksen pääväristä päälle. Ja se alkaa, tosta pitäisi vielä loppu kattohuopahommat tehdä ja sitten toi pitäisi maalata vielä kertaalleen ainakin ja muuten, mutta kuitenkin ollaan sillä lailla, että se on nyt sateelta suojassa. Siinä mielessä voiton puolella. Katsellaan miten se etenee seuraavaksi. Aikataulusyistä mökki jää nyt loppuvuodeksi tähän tilaan, eli katto tehdään loppuun vasta ensi kesänä. Tuo aluskermi, kun on laitettu tohon, niin sen pitäisi kuulemma talvisiin kestää, mutta ollaan mietitty, että lyödäänkö siihen vielä varmuudeksi pressu lisäsuojaksi päälle. Kerro mitä mieltä oot. Tarviiko sitä lisäsuojata vai mennäänkö pelkällä kermillä? Kiitos kun katsoit tämän videon ja me nähdään taas seuraavalla. Se on moro. Ja laita se kanava tilaukseen. Tykkää videosta, jätä joku kommentti alas. Kiitos, moi.